Nimi on Olli Klaus Kusta Hänninen, a.k.a. Klaus Kusto, Persmaha, Hobnobs. Mistä tuut? Turku 10, 77-2007, jonka jälkeen Mälikkäällä 3-2 repin. Olen syntynyt Turussa paljasjalkainen. Kerettiläinen siinä mielessä, että tyksissä, eikä Heidegenillä. Mikä oot miehiäs? Olen perheellinen mies. Streittari, hardcore, punkkari. Musanörtti, levykeräilijä, sunnuntai-maalari. Laiska-aktivisti, toisinajattelija. Vasemman käden säätäjä, oman polun päättäjä, kulvasti ääntäjä, toisinaan päänkääntäjä. Tukarit pitää näätänä, mutta tukarit on aina väärässä. Mitä duunaat? Duunaan musaa. Musaa Ronski-biitissä, Ronski et Satanikissa, räppärinä, sitten toisinaan Mesakin kanssa duunataan vapaan assosiaation äänen tuottamista, jonkinlaista noisen ja ambientin välimaastossa pörräävää äänimaisemaa. Vähän kaikenlaista ääntä, mistä nyt ääntä saa aikaiseksi, niin kaikki semmoinen kiinnostelee. Välillä rakentelee itse soittimia tai soittimia, joilla ääntä muodostan ja äänittelen ja muokkaan ja toisinaan julkaisen. Sitten tällä hetkellä ammatiltani äänilevytuottaja Svart Recordsilla, eli sitäkin kautta pääsen toteuttamaan tuota musanörtteyttäni aika mukavasti. Lisäksi kuvataidepuoli kiinnostaa hyvin paljon, maalailen aina kun aika siihen antaa myöten, ja tällä hetkellä varsinkin graffitihommat kiinnostaa taas muutama 10 vuoden tauon jälkeen aika paljon. Ja sitä puolta saanut tuonne jälkikasvullekin kivasti tuputettua. Mistä artistinimi tulee? Artistinimi on järjestyksessä toinen ja kolmas ristimänimi. Eli vanhempia saa syyttää sitten siitä puolesta. Toi Klaus Kusto on taas semmoinen vähän niin kuin kansainvälinen versio Klaus Kustaasta, joka on Klaus Kusto osittain Jodarokin nikkaama ja siitä muokattu iskevään muottiin. Tosiaan siis Jodarok heittänyt ton Kustoon joskus MySpace ja jippi.fi-aikakaudella. Eli ei mikään ihan tuore juttu ole sekään. Kauan oot duunannut musaa? Musaa on duunannut jollain tasolla melkein aina. Soittanut kitaraa skidistä asti, pianotunnella käynyt lapsena myös. Ensimmäiset todella huonot enkkurapit ollaan äänitetty Friendin kanssa varmaan on vuonna 88. Niitä ei ole kukaan koskaan kuullut. 90-luvun alkupuolelta asti punk-bändeissä soitellut. Eka bändi oli
oli semmoinen koulubändi, jossa meidän ranskibiitin tuottaja Kakstahti oli bassossa, meikä soitti komppikitaraa. Sen kokoonpanon kanssa julkaistiin yksi demokasettikin. Sitten myöhemmin soitellut ja huudellut erinäisissä punk- ja hardcore-bändeissä 90-luvun loppupuolella, 2000-luvun alkupuolella. 2002 ruvettiin sitten duunaan Ronski-biitin kanssa näitä räppihommia ja sillä tiellä nyt sitten edelleen pusketaan. Suurimmat nuoruuden vaikuttajat. Nuoruuden vaikuttajia räppipuolella, jos mietitään, on ollut ehdottomasti Ice Cube, NWA, Big Daddy Kane, Kool G Rap, DJ Polo, Eric B. Rakim, Run DMC, Public Enemy, Ghetto Boys, The Lynch Mob, Beastie Boys, LL Cool J, EPMD, Gravedigger, Gangstar, myöhemmin Wu-Tang Clan hommat toki ja no, älytön määrä kaikkea. Sanotaan, että suurin osa 80-luvun ja 90-luvun räppihommista tippuu. Ihan sieltä ysärin loppupuolella rupesi aasin hännän lailla laskemaan. Kyllä sitten kun Puff Daddy tuli ja pilasi koko genre, mutta se onkin toinen tarina se. Sitten Ronski Beatin soundi on vaikuttanut eniten tuolla niin kuin biitti- ja tuotantopuolella. Varmaan LP, eli L Production tuotanto, erityisesti Cannibal Oxin The Cold Wayne levy ja tietty vanhat Company Flow-hommat. Ne on varmaan niin kuin siellä pohjalla tiukimmin. Sitten oman räppityyliin ehkä silloin Ronski Beatin alkuaikoina vaikutti eniten Busta Rhymes. Se oli sellaista Busta Rhymes-apinointia, mutta onneksi on pääsaatu tempoa hidastettua ja seesteytettyä tässä ajan saatossa. Tän hetken suurimmat vaikuttajat. Uudella puolella mä en ihan kauhean paljon kuuntele mitään uutta räppiä, enkä aktiivisesti eti sieltä mitään matskua. Että aina jos joku linkkaa tai tulee vastaan joku hyvä homma, niin kyllä mä sen hyväksi tunnistan silloin. Että viimeisen 10 vuoden ajalta, jos miettii hyvää uutta räppiä, niin Tyler the Creator ja se koko Odd Future -homma on ollut aika kovaa kamaa. Tippunut hyvin ja sen lisäksi sitten, no tietenkin Run the Jewels, mikä on LP ja Killer Mikein, ne on vanhoja kubbeja, mutta tavallaan uutta musaa sillä kombolla. Danny Brownista dikkailen erittäin paljon. Kendrick Lamar tippuu. Flatbush Zombies paikotellen hyvää kamaa. Sitten joku tämmönen noisempi osasto Clipping, JPEG Mafia, varhaisempi matsku. Tämän tyyppiset. Tavoitteet. No ei nyt oikeastaan oo mitään kauhean kunnianhimoisia tavoitteita. Kivahan se on silloin tällöin saada jotain musaa julkaistua. Jos se kiinnostaa jotain, niin se on ihan kivaa. Jos ei kiinnosta, niin se on ihan sama. Keikkailu on ihan mukavaa. Sitä se olisi jonkun verran jatkuvan myös vuonna 2022. Mutta jos sitä nyt ei koko ajan joudu keikoilla käymään, niin ei sekään nyt mikään varsinainen tappio ole. Viihdyn ihan hyvin myös kotona. Onko tulossa uutta musiikkia? Uutta musaa on tulossa alkuvuodesta 2022 soololevyn muodossa, joka ilmestyy diginä ja kasettina. Sen levymateriaali on valmistunut vuosien 2014 ja 2016 välillä. Keväällä 2016 on tullut valmiiksi se levy ja siitä asti se on uinunut tuolla arkistojen syövereissä, kunnes nyt sitten nuoret DJ Tikari ja
nuori Hyde ottivat asiakseen pistää sen pihalle. Siitä erittäin lämmin kiitos jäbille. Sen lisäksi on tulossa syksyllä tai syystalvella 2022 yksi albumillinen yllärikollaboraatio kamaa, joka on jotain muuta kuin räppiä. Mesakin kanssa meillä on yksi yhteisalbumi ollut valmiina jonkun aikaa. Julkaisijasta tällä hetkellä ei ole tietoa, mutta toivottavasti saadaan sekin pihalle jossain kohtaa. Roskibeatin kanssa varmaan jossain kohtaa taas aktivoidutaan uuden matskun puitteissa, kun päästään tästä Bandileiri 82 albumin krapulasta yli. Ronski ja Satanikin kanssa oli puhetta, kun tuossa yksi keikka vedettiin, että uutta musaa pitäisi kanssa ruveta pikkuhiljaa taas tekemään, ja toivottavasti näin myös käy. Se ei ole niin sanottua, että näin tapahtuisi, mutta aina voi toivoa. Aina voi toivoa. Terveiset katsojille. Olkaa aina omia itsejänne. Tehkää omia juttujanne. Älkää yrittäkö sulautua johonkin valmiisiin muotteihin tai tehdä jotain juttuja, mitä jotkut muut on tehnyt, vaan sen takia, että teistä tuntuu, että täytyisi tehdä asiat niin kuin muut on ne tehnyt. Tehkää ne niin kuin teistä tuntuu, että on hyvä tehdä asiat. Ei kannata lokeroitua eikä kahlita itseään johonkin tietynlaisiin normistoihin, vaan duunata hommia just niin kuin itse tykkää ja olla välittämättä siitä, mitä muut tekemisistä ja touhuiluista sanoo. Aika paljon on kuitenkin olemassa asioita, jotka, jos ne tuntuu itselle tärkeiltä, niin niitä ei kannata jättää tekemättä, vaan sen takia, että joku sanoo, että ei, ei. Kannattaa olla aina avoin uusille asioille ja vanhoille asioille, kaikenlaisille asioille. Utelias, tiedon janoinen. Tietenkin pitää olla kiltti. Ei muuta.